Hello! Mä korotan tänään mun A2-kortin A-korttiin. Ihan silleen selkokielellä. Se meinaa sitä, että mä saan ison moottoripyöräkortin. Tää video on kaupallisessa yhteistyössä Kissanmaan autokoulun kanssa. Ajot suoritetaan yhdellä kerralla. Ihan käsittämättömän helppoa. Täältä saa varusteet ja kaikki. Mulla on nyt omat varusteet, paitsi tän hienon liivin. Asiaan kuuluvan huomioliivin sain täältä lainaan sitten. Täällä on hyvä kalusto. Ja näillä ajetaan tänään. Meikäläinen vetelee tällä. Se on tosiaan Yamahan MT-07, 700-kuutioinen pyörä. Se on semmonen, että toi ei lähde lapasesta todennäköisesti niinku ihmisillä kellään. Niin ei tarvi olla semmoista suurta kynnystä siihen, että tulee ajamaan tänne, kun on tommosia niin sanotusti kivoja ja helppoja pyöriä käytössä. Kattokaa, täällä on mun setuppi. Tossa on yksi kamera. Ja tuolla on toinen kamera. Varmaan vaihdellaan jossain kohtaa niitä. Kello on jotain 8 tällä hetkellä. Eka lähdetään vähän kokeilemaan. Vaikka sulla olisi jo aiempi kortti, niin voihan se silti olla, että et sä ajanut sillä yhtään. Niin myös korotuskortissa aloitetaan sillä, että käydään vähän kokeilemaan, että miten pyörä toimii ja tsekataan siitä kaikki tarpeellinen. Ja ei tarvitse heti osata kaikkea, jos on unohtunut jotain. Laitetaan kamat tonne autoon. Elikkä ihan ensimmäisenä mentiin tuohon aivan viereen parkkipaikalle testaamaan, että miten se pyörä oikein käyttäytyy. Siinä päästiin testailemaan muun muassa tätä hidasajoa. Huomasin vasta tässä videolla, että mähän vedin kauheata rallia tuossa. Ei olisi tommonen nopeus mennyt hidasajossa läpi, jos olisi ollut koetilanne. Mutta tässä korotuksessa on niin mahtavaa, kun ei tarvitse käydä yhtäkään koetta läpi. Tähän meni sillä lailla, että kun mulla on yli 2 vuotta ollut tuo A2-kortti, niin sitten mä saan automaattisesti mennä korottamaan sen A-kortin. Ja sitten kun oltiin tultu tutuiksi pyörien kanssa, niin päästiin lähtemään tankille. Käytiin pistämässä sen takia tankit täyteen, että kun meillä on nyt pidempi ajelu tässä menossa, niin ei sitten varmasti käy niin, että olisi yhtäkkiä kesken kaiken tankki tyhjillään. Ja sitten päästiin roadtripille. Autokoulun opettaja oli kyllä valinnut meille kerrassaan mahtavan reitin. Täällä on niin komeat maisemat, että eihän tää nyt tunnu siltä, että ajaisi jotain korttia. Me päästiin tosiaan ajamaan tosi monessa eri paikassa. Oli perusmaantieajoa ja käytiin motarilla ja käytiin kaupungissa ajamassa. Sitten käytiin jossain pihateilla, mitä ne nyt on semmosia. Ja sitten käytiin metsässä, oli tämmöistä mutkatietä. Ja sitten päästiin myös ajamaan soralla. Varsinkin jos ei ole ajanut soralla, niin se on hyvä, että täällä autokoululla opetetaan vähän just, että miten jarrutetaan ja on sitten kokemusta vähän joka maastosta, että millaiselta se tuntuu siellä renkaiden alla. Pidettiin myös yksi kuvausbreikki, otettiin kivoja kuvia ja käytiin katsomassa vähän järvenrantaa ja sitten mä päätin myös kokeilla pistää kypärään ton kameraan. Kyllä tää näytti ihan hauskalta. Vähän toi on ehkä vinos, mutta ei se haittaa. Ja sit kato, tää otettiin tämmönen hieno rollerivideo. Ja sit kun oltiin saatu kamat Audin perään, niin päästiin kuule päräyttää takas autokoululle. Nyt on ajot käyty. Tää oli siis tosiaan vaan tää yksi kerta, kun piti tulla autokoululle, että ei mitään sen ihmeempää. Että se on hyvä lähteä nyt sunnyllä näissä mopokamoissa. Tää on ihan lämmin nyt. Aamusti oli vähän kylmä, mutta enää ei oo. Ei oo muuta kuin teoriatunti. Olisiko se ollut joku pari tuntia about? Katsotaan Zoomissa semmonen mukava teoriatunti ja sitten saa kortin. Eiköhän mennä jatkamaan pakettiauton rakentamista. No hello! Nyt on menty pari päivää eteenpäin ja tänään on teoriatunnit. Eli se kestää 1,5 tuntia. Ei tarvitse sen kauempaa olla teoriatunnilla. Pystyisin tekemään koneella tai tabletillakin, mutta mä vedän helpomman kautta. Mä menen vaan puhelimella ja sitten voin istua tässä sohvalla, koska se on kivaa. Mulla alkaa nyt 5 ja kello on 6 minsaa vaille ennen kuin se alkaa se tunti. Sain sähköpostiin linkin, mistä sinne pääsee. En edes muista sanottiinko mulle, että mitä siinä teorioissa käydään läpi, mutta vaikka se asia olisi tylsää, niin onneksi siellä on sentään mukavat opettajat. Samalla kun meni ajotunnitkin. Ei tuntunut siltä, että tullaan pänttäämään sinne mitään. Nyt sinä teet näin ja sinun pitää osata tehdä näin, vaan se oli semmoista, että harjoitellaan. Se oli mukavaa. Nyt kello on 4 minsaa vaille, niin sinne voisi mennä. Tämmönen katos. Join. Your microphone is muted, your video is stopped. Eli nyt ei pitäisi kuulla mitään, kun mä puhun. Kun mua pelottaa, että tossa on toi mikki päällä, vaikka ei pitäisi olla. Kello on 5:09. Sen pitäisi alkaa ihan pian. Paikalleen. Nyt se alkaa. Toi Tori haluaa tuossa pari hommaa. Nyt on jo tunti mennyt. Ei oo enää pitkä aika. Ennen kuin se pystyy päähän, on niin huono
justiin. Se loppui. Ja mä käyn sitten varmaan huomenna hakea sen todistuksen. Autokoulu voi myös postittaa. Ajovarmalle pitää viedä se todiste sitten. Sitten voi ostaa jättimekäpyörän, jos haluaa. Ei tunnu siltä, että nyt on suoritettu ajokortti. Mut on. Heippa!